Ciao meikäläinen, tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa me tosiaan pelaillaan Hunger Gamesia Mindplexissä ja me imuroidaan tuolla, joten toivottavasti toi imuttaminen ei kuulu. Ja mennään vaikka jonnekin suuntaan, katsotaan minne mennään. Meillä kuuluu myös huuto alakerrasta. Professional video. Tosi. Mutta olette pyytänyt paljon lisää Hunger Gamesia ihan vaan siksi, koska tää oli mun alkuperäis sarja täällä. Ja mä päätin, että mä voisin kuvaa sitä, koska miksi ei. Ja sieltä tulee ihmisiä. Mä en tykkää ihmisistä ihan päätävä. Piästään se. Mulla on barbaarian kitti tässä pelissä ja tälleen. Missä se menee? Minä tuolla jo. Herran jumala! Sehän on pitkällä. Toisin kuin sen. Joo, mennään sen perässä. Eiköhän me kohta se pövnätä ja saada kiinni vastaavaa. Se oli näköjään aika lovi. Mä meillä oli housut. Mä olisin, että miksi me ei pystytä laittamaan housui? No, meillä oli jo. Mä oon kuvannut tänään 2 survivalia ja sit mä oon kuvannut yhden Hunger Games, joka tulee nyt. Mä ajattelin kuvata vielä yhden Bridgesin. Ja joo. Meillä kuuluu paljon huutoa. Mä oon hirveän vihanen, jos toi kuuluu tuolla videon taustalla. Mä menen huutaan niin, mutta joo. Koska jos tää on ainoa mikä onnistuu, mulla on mennyt yli jotain 5 peliä sivusuun ihan vaan sen takia, koska on ollut. Mä oon tässä päässä 25 FPS. Koska mä oon tottunut 30. Eikö oikeesti, mulla on 30 rajoituksena. Kattokas. Mä pelaan sillä, että mä pystyn sitten niin kuin mukautumaan helpommin. Oi. Joo. Nyt mä voin pitkästä aikaa sanoa joo, kun mulla kysytään, että kuvaatko. Vihdoin. Tekee hyvää muuten sinne alapäin. Vimpin, kannattaa kokeilla. Eli rupeettiin YouTubettamaan mainostatte kanavaa kaikkien videoiden kommenttiosiossa ja sitten kun teiltä kysytään, että kuvaatko, sanot joo, ja sitten ne vastaa sulle, että on paska juttu. On se MC Siirin peli. Se on totta. MC Siiro on henkilö, jonka kanssa piti kuvata, mutta sit se jää vähän väliin, koska meillä tuli vähän semmosia ääniongelmia. Ainakin muistaakseni. Pelataanko yhdessä? Voitan. Ehkä se ei tarkoittanut tota, mutta... ei oo mun vika. Koska en mä voi täydy. Koska mä oon tyhjy. Pääsin täällä alhaalle. Ei, mä olin vähän hitaampi kuin se. Mä oon niinku henkisesti hitaampi. Niinku aivollisesti, mitä se nyt sanotaan. Mun pään toiminta on paljon hitaampi kuin sen. Mä pieksin sen! Get pwned! Joko varma sitä? Joo, mä oon sua parempi päiväs. No shit. Se ei kuule paljon varma. Taas 77 levelin. Ouch. Jip. Miten se ei osunut mukaan tohon? How the freaking god of a holy shit, se ei osunut tohon. Okei, mä pysyn vaan täällä, koska mä oon tyytyväinen siihen, että mä en kuollu just. XDDD. Mä siihen kuulin, kun tuli vaikka teet. Ihan sama. Joo. Miten se ei oikeesti osunut semmonen arvoisiin?
onneksi mä en dropannu näitä kaikkea, se olisi saattanut saada Iron Jasperin, mutta mä heittäisin tonne, mutta se ei haasta sen. Mä en muista, että oliko silleen Iron Jasperin, mutta onneksi ei saanut sitä muuta. Se on vähän... 53 blokkia tänne. Se on tässä. Oli sillä Chain ainakin. Se sai just paremman mielen. Se sai just äsken paremman mielen. Ei saanutkaan. Good fight. Sanon minä. Se ei kauheasti mennyt venäilemään mitä. GF ja muuta vastaavaa. Tai GN. Joo, jatketaas matkaa. Turvallista matkaa. Kuka muistaa tän? Vittu toi huutaa. Herra jumala. Mikäköhän silloin? Mentiin. Jarma. Ei kiinnosta tällä hetkellä. Just nyt, koska mä kuvaan videota. Sitten tää menee hyvin. Ja jos se pilaa sen, niin mä huudan sieltä takas. Ei vaan. Mentiin. Se on kyllä kovin iloinenkaan varmaan. Että ei saa mitään tervetuloa edes kahveja. Lapsonen. Mitä mä en yhtään yllättänyt siitä, että se on Brawler? Hei, mene sinä nyt yli johonkin perikkeeseen. Löl. Sekin on lovi. Se oli niin lähellä. Goddammit. Goddammit. Ja jatketaan. Kuitenkin. Pövnäilyä. Mä oltiin tosi lähellä saada se pieksettä. Mennään tänne. Mennään pieksettään. Sienisoppa alaviiva. Pitäisikö se olla niinku taikasoppa? Mut niinku sieniversio. Tossa on hyvä kivimiakka alhaalla ja sä etäs ottanut sitä. Perkele! Mä inhoan näitä cleanuppereita, kun niitä tulee joka suunnasta. Haistan paska. Mä sain haista paskat joltain sienikeilulta. Totta kai kiinnostaa. Joo. Joo, jatketaan. Nice. Get pwned. Ja se viimeinen jatkaa missä. 32 blokkia. Mä en näe mun HP:tä. GG. GG, well played. That was fun. Joo, eli totta tosiaan, kiitos kun katsoit tätä videon. Muistakaa jättää tykkäys. Mulla ei ollut oikeastaan muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi kuitenkin siihen asti. Vaikka vaan, ciao.